Moikka, täällä Agasemi. Okei, tässä videossa mä haluaisin siis tehdä tämmösen pienen unboxausvideon, kun mä tein, ostin yhden uuden Petsin kaupasta. Tässä on tää hieno paketti. Okei, anyway, mä teen nyt tän nopea, koska mun kamerasta niinku just loppuu akku. Tässä on siis tämmönen hieno kuppi, joka tulee tässä mukana. Sillä ei oo... Ei kun on. Mä oon sillä ei oo tämmöstä kahlaa, mutta on sillä se varmaan vissiin lähti irti, koska mä yritin. Noin. No. Jep. Tässä on tämä Petsi. Tää on tosi kiva. Tietenkin mulla loppuu akku niinku just nyt, koska mä nyt kuvaan tän mun puhelimella. Voitte varmaan huomata tän laadun vaihtumisen. Mä kyllä tykkään näistä tosi paljon varmiselta. Mä siis menin... Mut siis mä menin tänään Prismaan. Mä kävin Prismasta, kun mä näin Instas, nyt oli käynyt Prismas löytänyt uusia petejä, niin mä menin kolmeen kauppaan, mä olin silleen, missäs nää petsit? Mun kunnon tällainen petsihantti. Mä olin jo Irlannissa hiihtolomalla, niin mä ostin jo sieltä pari petsiä. PS, nää uudet petsit haisee muoville. Niinku, no shit, ne on tehty muovista. Joo, mulle just juolahti mieleen, että mä unohdin näyttää, että mitä täältä tuli niinku näiden kanssa. Niin täältä tulee vaan tällainen kortti, missä näkyy tää petsi. Sitten se on tuollaiset hienot kuviojutut ja sitten se on niinku numero. Tää on 3 numero. Ja sitten täällä takana, mä en saa avata, koska tässä on teippiä. Moikka!